Sanotaan, että semmoinen tilanne tuli tuossa viime syksynä, mikä oli mun mielestä semmoinen hyvä esimerkki ehkä tähän, että tein tämmöistä laadun arviointia. Ja sitten siellä muun muassa arvosteltiin tai arvioitiin näitä arvoja ja mietittiin, että miten niitä on jalkautettu ja miten ne on mietitty tavallaan henkilöstön kesken. Ja siellä sitten tuli esille tämmöinen, että joo, ne on taulu siellä seinällä, mutta ei ne mitenkään meitä koske. Ja sitten siinä mietin, että kyllä ne mun mielestä tosi paljon koskee, että miten mä tämän tilanteen nyt ratkaisisin niin, että pääsemme yhteisymmärrykseen tästä. Ja sitten käytiin läpi, että mitä ne meidän arvot on ja sitten, että miten ne näkyy näiden henkilöiden työssä. Ja sitä kautta sitten tultiin lopputulokseen, että ne arvot onkin tosi meidän työtä ohjaavia ja ne on ehkä niin sanotusti niin sillä selkärangassa, että niitä on niinku, niitä ei mielletä erikseen ja ne sen takia koetaan ehkä sen tauluna seinällä, mutta sitten ne oikeasti näkyykin niinku siinä työssä, että siinä oli ehkä semmoinen, miten mä sanoisin, väliporras puuttuu, että ymmärrettiin, että hei, ne oikeasti näkyykin siinä meidän arjessa. No mä oon kokenut, että sillä, että mä esimerkillisesti toimin niiden arvojen mukaisesti ja sitten mä jonkun verran teen esimerkiksi koulutuksia, niin sitten niissä koulutuksissa mä pyrin ottamaan esille sitten niitä arvojen tavallaan, arvojen kautta sitä toimintaa ja sitten esimerkiksi nyt on käsitellyt työhyvinvointiin liittyviä asioita, niin sitten mä myös niissä esimerkiksi otan sitten puheeksi myös sinne, että se, että me toimitaan inhimillisesti asiakkaiden näkökulmasta, niin se vaatii myös sitä, että me toimitaan inhimillisesti myös siellä työyhteisössä ja huomioidaan ne toiset ihmiset siellä ja saadaan sitä kautta niin kuin sitten parempi lopputulos. Ja se on ainakin näissä työhyvinvointiin liittyvissä asioissa niin monesti toiminut sellainen ajatus, että kaiken ei tarvitse aina mennä niin kuin Strömsössä niin sanotusti, vaan sitten ajatellaan sen inhimillisyyden kautta ja tuetaan niitä toisia työkavereita. Niin se on ollut semmoinen ehkä isoimpia juttuja, miten se mulla näkyy.